Tuska 2016 Helsinki NYT Kalamasamalova now. Get those fucking horns in the air! Okei, elikkä mä oon täällä Tuskas perjantaina, mulla on tässä ystäviä. Kerrotteko te kaikki, keitä te ootte nopeasti ennen kuin mä nolaan itteni? Hei, terve! Mä oon Anja. Mä oon Napolista, kotoisin Etelä-Italiasta. Mä oon 24 vuotta vanha. Mä oon Rodolfo Italiasta, 23, ja opiskelen Napolissa suomea. Moi, olen Marco ja opiskelen suomea Napolissa yliopistossa. Ja joo, niin, myöskin italialainen. Mä oon pistänyt itteni kuseen! Mä sain päähäni, että se on hyvä idea, vaikka nämä ihmiset puhuu melkein parempaa suomea kuin minä. Että mä Google Translatean jotain kysymyksiä, eli tässä menee nyt sitten. E questa la prima volta che sonoin Finlandia. Okay. No ei, tää ei oo mä eikä kertaa. Mä oon Suomessa, mä oon ollut jo 2 kertaa niinku kielikurssia varten ja työtä varten. Siis tää on mä 3. kerta. Mä tulin myös ensimmäisenä kielikurssilla 2012. Menin Savonlinnaan ja sitten olin melkein vuoden Helsingissä vaihto-oppilaana. Tämä on mun 2. kerta tässä Suomessa. Minä olen ollut myös Turussa Simon kesäkurssi 3 viikkoa. Suomi on vain paras paikka maailmassa. Ei muuta. Cosa vi aspettare da questo fine settimana? Musiikkia, tosi hyvää musiikkia, hyvää fiilistä ja hyvää ihmistä, niin monta hyviä ihmisiä ja musiikkia ennen kaikkea. Kalja on niin kallista täällä, niin mä en odota paljon muuta kuin hyvää musiikkia ja hyviä fiiliksiä ja ehkä ei siis puhua ihmisille ja silleen. Musiikkia, fiiliksiä ja Suomi. Musiikkia ja fiiliksiä. Kiitos paljon kaikille. Toivottavasti saatte just sitä, mitä odotattekin. Aika hyvältä näyttääkö toistaiseksi. Yes. Kysymykseen. Tämä on tosi nopea. Lordi, kyllä vai ei? No kyllä. Kyllä. Eurovisto oli tosi jees, mutta ei silti. Hei, come on, sillä oli Suomi-hattu päässä. No, mä en nähnyt sitä, sori. Oh my god. Nyt te tiedätte ikuisesti ton jätkän, sinä jätkänen, joka missas Lordin Suomi-hatu. Lordi, kyllä vai ei? Lordi vaan, kyllä. Mä en ymmärrä sitä, että minkä takia Lordi on päälavalla ja Behemot on tuolla kakkoslavalla. Ehkä siinä on semmoinen joku euroviisu, että kauhean sä oot niin pitkä, niin mä joudun tälleen varpaillaan. Hei. Mistä sä oot? Trau. Ai mistä mä oon niinku silleen maantieteellisesti vai silleen astraalisti? Oot sä niinku Radio Rockista vai? No en nyt sentäs. Mä oon muun tiiviltä. Muun tiiviltä? Joo. Ei sitä enää ole muun sitä. On se on kuule siellä internetin ihmeellisessä maailmassa. Okei. Okay. Tässä mä seison varpaillani sun takia. Mut jes, pidä hauska Tuska. Varmasti pidä. Yes, ciao. 10. vuosi menossa. Yes, hyvä. Mä en tiedä yhtään mitä tossa tuli, kun toi oli niin pitkä, mä oon niin lyhyt ja tää mikki seilas tälleen. Metal-meikit päässä, niin voiko se niinku sille ihan poker facein mennä kattoo Lordia vai onko se jotenkin niinku potku munille, jos se tykkää vaikka Hard Rock Hallelujasta? Sen mä haluisin vaan tietää tälleen parin bissen jälkeen. Lordi, kyllä vai ei? Yes. Ihan jees. Lavassa on jees. Eikö te tuu kuuma? No, ihan jees. Siis mä kadun kans sitä, että mulla on tää perukki. Mutta ollaan
Hei, me ollaan kaikkien kavereit. Joo. Ja me sivutaan vähän ehkä tätä Pridekiä, koska me ollaan niinku Essi ja Maria. Joo. Tää on niin meidän ihan traditio. Tää on traditio. Hän on rahdavasti minun tyttäreni. Joo, oikeesti. Me ollaan käyty monta vuotta. Tää on perinne. Kuka ei ymmärrä tätä, että äiti ja tytär voi käydä samoin festareille, mutta tästä katoa voi rikkoa rajoja. Oletteko te oikeesti äiti ja tytär? Voi ihan oikeesti. Mitä bändi sä olit kattomassa? Behemottia. Hyvä! No ihana! Kuka hattu täti oli kattomassa Behemottia? Kävin Mospitissä. Hyvä! Mä näytätte niin hyvältä, että mun oli vaan pakko tulla sanoa moi. Ai me näytetään hyvältä. Eiks tää aikaa söpöi? Sulla on kerrotunut mielikuva hyvännäköisyydestä. Kyllä on kerrotunut mielikuva söpöistä miehistä. Oletteko Behemottia kattoa? Totta kai. Kyllä. Sitä varten tänne tänä päivänä tultiin. Niin mä veikkasinkin. Vitun siisti! Mitä lafkaa te olette? Muun tiiviitä. Ja muun tiiviit! Aa. Mä joudun koko ajan olemaan tälleen varpaillani täällä kaikkien kanssa. Kaikki on niin pitkiä muuhun verrattuna. Hei, mulla on kysymys tästä bändistä, mikä täällä soittaa. Eiks kuulostakin vähän Pokemonin tunnerimusalta? No, muun muassa kyllä. No. Mitä bändeitä venätte eniten sit huomisesta esimerkiksi? No Behemottia oli tänään. Huomenna on Ghosti. Oh. Mitä meillä on? Sunnuntaina on Gojira, Hatebreedia, Swallowtonia. Katatonia. Mut Swallowtonia täällä joka päivä. Niin onkin. Miks? Mutta kolmoslevy tulee sunnuntaina. Mut miks? Koska ne teki yhden levyn, mikä on kolme osainen. Joka päivälle yksi. Ne soittaa tänään ensimmäisen osan, huomenna kakkososan ja sunnuntaina kolmososan. Mä oikeesti opin jotain. Mä oon ihan oikeesti miettinyt tätä, mitä vittuu. Voisi pitänyt ehkä tehdä vähän background-tutkimusta. I screwed up! Finland! This is strange. Are you drunk or am I drunk? You are supposed to be drunk, not me. Okay, we're gonna do a different song. This is not the title track of anything, but it's a great song as well. Here's from the Mystery of Time album, Invoke the Machine! No niin, eli nyt on lauantai tuskasta. Ghost soittaa muutama tunnin päästä. Mä oon ihan vitu innoissani ja katsokaa, ketä mä löysin. Ketä te ootte? Mistä te tuutte? Joka sä? Papa Emeritus 2. Papa Emeritus 3. No mistä te tuutte? Jyväskylästä. Papa Emerituksen tulee Jyväskylästä. Niin, ei uskois. Niin. Mä huomasin, että tästä ei päässyt hirveän pitkälle kävelemään ilman, että teet pysäytetty. Onko sä niinku ottanut kuinka monta kuvaa tänään ihmisten kanssa? Mä voisin sanoa, että se on joku... Mä en tiedä, siis ihmisiä pysäytti tosi monta, mutta sitten samalla meidän ympärillä muut otti kuvia. Et se on, mä sanoisin, että 1000 kuvaa aika lähellä, koska niitä on otettu aika paljon tänään. Aika vitusti? Aika vitusti. Onko toi 1000 sun mielestä niinku oikea arvio? No voi se olla, mutta eniten siinä niinku rupee ärsyttää se, että se oli vielä jossain vaiheessa hyvä niinku veto. Niin. Mutta kun ei pääse juomaan edes kaljaakaan ja niinku kuuntelemaan niin. Heti tulee joku muu TVM niin. Hakee tänne niin, haastatteluun. Niin. Mitä te odotatte tänään sit tältä rituaalilta? Mikä on niinku... Onks joku biisi tai joku semmoinen? Mä en itessä ehkä oota biisiä, mä ootan sitä, että se... Koko show on tavallaan semmonen, että se... Jää mun mieleen ja se... Siis oikeesti se on niin räjäyttävää, mä tiedän, että se tulee olemaan semmonen, mutta se... Että se on semmoinen oikeasti, että mä voin niinku nukkumaan mennessä niin itkeä vaan onnesta. Sielu täyttyy siitä niinku ilosta ja niin. Sitä, että
ne monet biisit ja levyt, mitä ollaan luukutettu nyt näin niin kuin vuoden aikana, sitä on vaan luukutettu ja sitä on tavallaan ollut silleen, että ei saatana. Eli tänään sitten kaikki kolme itketään itsemme uneen. Ghost! No mitenkäs se paska turisee? Oltiin. Miten se meni? Mä en nähnyt, mä missasin koko keikon. Fucking hey! Selkeästi mennä katsoa Ghostia, ettekö ookin? Joo. Oletteko nähnyt Ghostia ennen? Noin 5 kertaa. Kerran. Missä kaikkialla? Tampereella pääasiassa. Siellä pyörivät ekan levyn tiimot aika monesti. Mitä te odotatte täältä keikalta? Jotain erityistä vai niinku? Uuden levyn biisejä enimmäkseen. Vanhaa tuotantoa. Katoitteko te mitään muita bändejä täällä niinku tänään? Staminaa ja Omnium Caterumia ja Turmion Kätilöitä. Primordialia vähän aikaa ja Omnium Gatherumia enemmän sitten. Jees. Tuli tästä pitkän matkan päästä. Tampereella. No niin, niin sit tietenkin sä oot siellä. Sunnuntai, mä oon litimärkä, mä olin just kattomassa Hatebreedia, oli ihan sairaan hyvä, mut mulla ei oo enää kuuloa. Muta on about joka paikassa, missä sitä voi olla. Täällä on satanut koko päivän, mut ei se kyllä haittaa fiilistä yhtään. Mä kyttäilee ja kyselee, oliks kukaan muu tuolla keikalla. Olitteks te äsken tuolla Hatebreedin keikalla? Ei. Missä te olitte? Anniskelussa. Ai anniskelussa? Oletteko te ollut siellä koko päivää? Ei. Eli tultiin katsomaan Blockbusteria silloin, kun tää heti aukesi. Okei. Okay. Onks mitään muita bändejä, mitä odotatte täältä päivältä? Eipä oikeastaan sitä. Tultiin vartavasti Kuopiosta. Herra Jumala! Ai mistä asti? Kuopiosta. Oikeesti? Olitte siellä vaan tän päivän? Joo.
Te olette ensimmäiset. Hyvä, että mä pysäytin teidät, koska kukaan muu ei ole vielä maininnut tätä bändiä. Mä olin siellä keikan kanssa, oli ihan viito hyvä kyllä. Moi! Mä halusin tulla kysyä sulta, että miltä sun sielu kuulostaa tälle viimeisen tuskan päivän? Ei saatana, mikä krapula! Ei enää alkoholia, ei! Jotkun loppuördäykset tähän, niin mä menen kiusaan tämän muita. Ei saatana, pitäkää hauskaa tuskoa! Hei, anteeksi. Helvetin hyvä. Voisitko kertoa mulle nopeasti tästä sun päähineestä jotain? Mikä tää juttu on? Älä ota käteen. Okay. Älä vedä käteen. Siis homman nimi on se, että Humala on uusi jumala. Eversissä Andreas on suurin sotasankari, mitä koskaan on niinku missään ollut. Aamen. Miltä ja siellä kuulostaa tälleen tuskan sunnuntaina? Vittu, että sattuu kaikkialle. Ai kaikkialle. Mä kuolen kohta. Mikä tää meininki täällä on oikein? Kielletty, eihän me saada myydä mitään tuolla noiden ulkopuolella. Kuka ne? Höpö, ei meillä on mitään lakia. Hyvä, mä ajattelin, että olette järkkäreitä. Mä tiedän, mä oon aika lihaksikas, mut en mä sua tää tulos. Sen takia mä säikähdin sua. En mä sua tää tulos oo heittämässä. Hyvä. Mikä tää buuki on täällä? Mikä? Helvetin hyvä buuki, saatana ystävä. Tää buuki, mitä sä teet? Tää buuki on saatana ystävä. Joo. Koska me halutaan levittää tämmös hienoa ilosanomaa. Tää on hyvä sanoma. Oh. Ootsä ollut täällä joka päivä levittämässä sanomaa? En. Eilen mä kattelin bändejä, tänään mä kattelen bändejä. Perjantai mä olin täysin tiedottomassa tilassa, mut kuulemma tein samaa silloinkin. You look so sad. You look like your mother just died. Like you missed the best band in the whole festival. Like you was robbed. Like your girlfriend broke up with you. No. That's how you look like. You should smile. Oh, it's a happy day. I'm just waiting. Where are you from? Germany. Did you come here only for Tuska? Yes. Have you been here all these 3 days? Yes. And what was the best band so far? Avantasia. Really? Yes. Well, that's a first for reals. I saw the beginning of the band, the gig. I saw it in Germany. Yeah. All time, I think. It's the fourth time that I see Avantasia. Yeah. So. And for today, what band you are waiting for the most? Children of Bodom. Cool. Have a great gig. Thanks. Bye. No niin, alkaa sunnuntai tuska pikkuhiljaa lähenee loppuunsa. Tuossa on Children of Bodom aloittamassa just meidän takana. Eli vitu hyvät festarit kieltämättä. Mä oon ihan poikki. Mun polvi on poikki myöskin. Ja täällä just loppusade, mut katsotaan mitä menee loppuilta. Jengi on ihan vituinnoissa Bodomista. Mä yritän katsoa loppuun asti, toivottavasti mä en kuole. Kiitos vaan paljon!